Tervehdys vaan. Täällä harvennushommelit vielä jatkuu. Ja alkaa taas olla yksi viikko lopuillaan tässä näin. Tehdään viikon toinen video. Mä itse asiassa mä kuvasin vähän aamulla tuossa noin jo ihan pimeällä, oli niin mielenkiintoinen kohta tällä palstalla, mistä aloitin tänä aamu. Eli kuusikko, niin tuntuu, että oksat kasvaa juurista lähtien, niin oli kyllä tosi haastava näkyväisyys, niin varmaan laitan tälle videolle sitten jollekin kohtaa siitä pätkän. Mutta nyt kun on päivän valjennut, niin kuvaillaan tässä ihan normaalisti niin sanotusti ensi. Tietenkin kun on perjantai-päivä taas, niin voisi sen koneen toimimisraportin, viikkoraportin taas tähän heti ensimmäisenä laittaa. Ja tossa jo sanoinkin edellisvideolla, että se ovekahvan painonappi, niin se särkyy. Sitä ei ole vieläkään saatu vaihdettua, mutta siitä nyt ei ole mitään haittaa. Haittaa tässä toiminnassa ole, että sen saa tuon ovea auki kyllä, tuolta painaa vähän syvemmältä sieltä niin sormellaan. Niin minun puolestani nyt saa olla se napinvaihto vaikka seuraavaan huoltoon asti rikki, mutta jos joku sattuu tulemaan tänne korjaamaan jotain muutakin, niin sitten voisi vaihtaakin sen. Mä itse vaihoin viime talvena tuohon edelliseen koneeseen tuo oven lukoon, niin kyllä se aina talvella tahtoo olla niiden kanssa. Siinäkin oli pieniä osia ja sun muita, niin tuosta ovesta piti irrotella, niin kyllä meinas taas amatööriltä niin hävitä pieniä pultteja tuonne hankkeen ja sen sellaista tapahtua sinne, niin on vähän huonoja kokemuksia noiden räpläämisestä, mitkä ei ole pakollisia. Sitten mikä tuo siirtokuomio tuo, sen alapuolella kun on nuo letkut. Letkut on kiinni tuommoissa telineissä. Se varmaan välillä näkyy tuossa videolaki, kun on nosturi alempana, niin sen kiinnityspultteja tippui jo alkuviikosta, tai ei tippunut vielä silloin, vaan löystin ja kiristin ne. Sitten minä huomasin tuossa eilen, että siitä taas irronnut niitä, niin piti. Tai nyt niitä oli niinku ihan tippunut pois asti siitä, niin piti sitten laittaa vähän uusia pultteja, ja samalla laittoi ne ruuvilukitteella nytte kanssa kiinni, niin jos ne vaikka kestäis kiinni. Semmoisella pikkuremonteella tää viikko menny, ei oo muuta probleemaa ei oo ollut. Elikkä hyvin vähällä remontilla ollaan päästy. Siinä oli tämän viikon viikkoraportti nytten. No sen verran voi sanoa vielä, että rasvarin jo voi täyttämään. Ja tietenkin sekin sattui just silloin, kun oli niitä parikympi pakkasia, niin just silloin. Siinä olikin oma punnertaminen, että sai sitä rasvaa menemään, kun se on aika jäykkää kovalla pakkasella. En täyttänyt kyllä ihan täyteen asti. Ajattelin, että täytän tänään loppuun, kun tässä on nytte ollut suojakeliä. Eilen oli ihan plussa-asteita ja tänään varmaan voi olla, että nyt on ehkä mennyt pakkaselle justi, on vähän sen oloinen tuo keli, mutta on hyvä keli täyttää, kun ei ole niin kova pakkanen. Siinä on tuollainen kaksihaara
isompi puoli. Otetaanhan se pois. Niin siinä oli nyt viikkoraportti sitten. Keli on muuten tosi mahtavaa nyt tehdä tätä harvennusta. Ja kun näkyy, niin lunta ei ole tulla puuoksissa yhtään, kun tuo suojakeli ja tuulet puotti ne alas ja sulatti ne pois sieltä kaikki. Tää on niinku ihan älyttömä huippukeli tehdä harvennusta. Tietysti kun vielä menisi takaisin vähän pakkaselle, niin ei tulisi kolohujakaan puihin niin helposti mihinkään. Että se olisi sitten vielä parempi, mutta todennäköisesti se tänään tässä saattaa jopa mennä. En ole nyt kattonut ihan tarkkaan, minkälaista sää tässä on loppupäivälle luvannut. Ja tällä kohdalla on tällainen oikein mukavaa mettääkin harvennella. Tällaista kuusikkoa ja vähän koivua seassa. Vähän lahova. Tänään mulla varmaan loppuu tää harvennuskuvio ja me ehkä se taisi olla vähän järeempää sit seuraava harvennuskuvio. Tämähän on periaatteessa ihan ensi harvennusta ollut. Keskijärjestys jossa siinä 90 litran paikkeilla ollut tällä palstalla. Ja siinäkin on tommonen alle jäänyt kuusi, niin otetaan pois. Ajattelin, että voisin vaikka tällä videolla muutamaa kysymyksiä periaatteessa, vaan ihan kommentteja, mitä on tullut tuonne minun videoista, niin ottaa vähän puheeksi. Nää taisi olla ihan edellisvideo kommentteja tuosta pakkasesta, vissiin osa on herännyt ihmisellä mieleen. Eli semmonen kysymys oli, että tai kommentti, että onko täällä kopissa niinku, onko täällä lämmä täällä kopissa, niin joo, kyllä täällä tarkenee, ei oo kylmä ollut yhtään. Varmaan jos pistäis lämmitystä kovemmalle vaan tuosta, niin vois ihan teepaita päällä tehdä töitä jos haluaa. Että mulla kaas tuo lämmitin, niin ei lähelläkään täysillä on vielä ollut. Puhalli on ollut ihan melkein minimissään. Ja sitten on lämpötila säädetty yleensä 25 tai 26, niin ihan hyvin tarkenee sille pienellä puhalluksella täällä. Ei ole sitä ongelmaa, että olisi kylmä. Ja sitten oli toinen tuohon pakkasrajaan liittyvä kommentti, että kun jos on kerta 25 pakkasrajaa, niin ei kyllä voita Siperiaan mennä töihin sitten. Me päästäisiin töihin. No, joo, on se Siperia tietysti vähän eri maailma. Mutta ei se pakkasraja tarkoita sitä, etteikö näillä koneella voisi tehdä töitä. Että kyllä minäkin olen joskus tehnyt niin ihan 35 asteekin pakkasella. Tosin ihan silleen niin, että silloin ei ollut koneetta kyllä laitettu niin kylmällä kelillä aamulla käyntiin, vaan se oli miedompi keli. Sitä ajettiin lämmällä koneella koko ajan, niin pystyy kovemmallakin pakkasella näillä tekemään töitä kyllä. Se on vaan niin raakaa aamulla aloittaa se työteko, jos kone on jäähtynyt, niin mä voin kuvitella, että siinä Siperiassa voi olla aika rajuva se työnteko. En tiedä, miten paljon siellä on näitä vehkeitä hakkuilla talvella. No sehän meinas katketa ennen aikoja. Mut se on ihan meillä se 25 pakkasraja sen takia, kun
tosiaan se remontitehon määrä, niin se lisääntyy niin räjähdysmäisesti sitten, jos että se ei periaatteessa kannata, ja sitten kun niitä pakkasia ei yleensä oo täällä juuri kako. Silloin tällöin niin, niin kova pakkane. Eikä se yleensä koko päivänkään sitten, että pääsee vaikka myöhemmin tulemaan päivän aikana töihin sitten. Tietysti vaatii kuskilta vähän venymistä, että lähtee sitten. Yleensä ne omat menot tahtoo olla kuskillakin sitten illalla. Että pääseekö töihin sitten menemään sen takia. Mutta niillä kovilla pakkasilla saattaa aamulla tapahtua ihan mitä tahansa. On minäkin joskus niitä nähnyt, että on ajokoneen nosturia katkenut ja motostakin mennyt kääntökehän pulppia poikki. Ja sit on nosturi maassa kuppellaan. Niin saattanut ihan sen pakkasen ansiosta ollut, kun metallikin rupeaa olemaan vähän sellaista niin sanotusti periksi antamatonta, että se sitten paukahtaa paskaksi kerralla, kun sille päälle sattuu. Mutta meillä on nyt tälleen näin, että ei mennä käynnistelemään sitä kovilla pakkasilla. No, ehkä ei enempää siitä pakkashommasta nyt sitten enää. Yksi kommentti oli sitten taas, että miten jyrkässä mäessä tällaisilla koneella voi työskennellä? Kun kummitkin pitävät raavat ja muuta, niin siis sillä mäen jyrkkyydellähän ei ole niin pitkään mitään väliä, kun sillä pääsee vaan liikkumaan. Että jos telat ja ketjut pitää mäessä nousta ylöspäin, niin niin pitkään voi hakata mäkeä ylöspäin. Että en mä nyt osaa ihan tarkkaa prosenttimäärää sanoa, että mikä se nyt on. Niin kalteva mäki, varmaan se on siinä jossain 30% tai asteen, siis asteestahan tässä pitää puhua, kaltevuusasteesta, niin paikkeilla, että se ei enää nouse ainakaan. Ja alamäkeen samaa hommaa, että kun pitova riittää, niin voi vaan mennä alaspäin, että luonnollisesti sitten kun kone menee tuhona alaspäin, niin ei siinä enää pysty töitä tekemään kyllä. Mutta siinä vaiheessa sitten on kaikenlaisia muita ratkaisuja on mahdollista. Yksi mitä Suomessa käytetään joskus kun on niin pahoja mäkiä ja ne on pakko hakata, niin joskus on sellainen pitkä vaijeri, riittävän kestävä vaijeri esimerkiksi, niin sillä se toinen pää sidotaan ajokoneeseen kiinni ja toinen on motossa kiinni ja sillä ajokoneella lasketaan sieltä mäen päältä sitten sitä motoa alaspäin sitten, että se ruokkuu se moto sen vaijerin varassa siinä niin. Ja sitten sillä ajokoneella samalla veetää se moto ylös sieltä kun se haluaa, niin siinä on oltava puhelimessa kummankin sitten, että kumpikin tietää mitä on se motomies siellä suunnittelee. Jos on pitkä vaijeri, niin ei luonnollisesti näe. Ja silleen täällä Suomessa, täällä on niin vähän näitä jyrkkiä rinteitä, missä tarvitsisi työskennellä, että niillä yleensä pärjätään. Mut tuolla ulkomailla on sitten siellä on ihan noita synkrovinssejä sitten sellaisia, mikä tulee koneeseen kiinni. Tai toinen vaihtoehto on sitten se on se vinssi erillinen laite, joka on sitten sillä mäen päällä. Ja se toimii niinku sen moton kautta ajokoneen kanssa yhteydessä, että se tunnistaa milloin se haluaa liikkua se koneen johonkin suuntaan, niin se joko antaa löysiä siihen vaijerille tai sitten kiskoo sitä konetta ylöspäin. Sellaisia, jos,
jos teitä kiinnostaa, niin YouTubesta kyllä löytyy sellaisia videoita, missä on sellaisia laitteita. Ja tuolla jossain Euroopan rinteellä niitä jo tarvii sitten, ja varmaan Yhdysvalloissa kanssa on sellaisia paikkoja paljon. Mutta koneethan toimii kyllä hyvin pitkään, vaikka ne olisi aika jyrkässäkin rinteessä, että no, siinä on tuo kakshaara just, meni pituus, joo. Mennään sitten kokeillaan kerta-ajolla ja saatiin kuitu tehtyä. Tääkin on tää Scorpionin hydraaliöljytankki esimerkiksi, niin tää on kyllä suunniteltu silleen, että ei tätä niinku saa kallelleen tai pysty tai vaakasuunnassakaan ajettua kovin herkästi sellaiseen paikkaan, että jos olisi öljy ihan minimissään tuolla tankin pohjalla, niin että se rupeisi ilmoja vetämään sieltä niin. Se on siellä ihan tankin pohjalla se imuletku ja onko sille semmonen poterokin periaatteessa siellä, että no semmonen asia tuli siitä. Tuosta ei varmaan tuu mitään. Mitäs minä sitten selittäisin? Tuo kuivanu. Ainakin lappasta. Tän asian minä olen selventänyt joskus aikaisemminkin, että miksi tuo pituusmittani pakkasaamuna heittää. Sitten samalla voi sanoa siitäkin, että miksi tuo pituus on niin tarkka, niin todennäköisesti se pituus on juuri sen takia niin tarkka, että ei sahat joutuisi maksamaan ylimääräisestä puusta niin sanotusti, että ne mahdollisimman vähän haluaa tehdä sitä tasoituskatkaisua siellä tehtaalla. Ja yksi on esimerkiksi Pelloksen vaneeritehtaalla muistaakseni on, onko se nyt 5-2 tukki on ainakin, niin siellä on se ehoton yläpituus on 5,30 sille puulle. Otetaan tääkin sitten. Koska siellä ei laitteiden välistä mahu menemään muistaakseni lyhyempi puu. Se jumittuu niitten siellä kuljetushihnoilla se puu. Muistaakseni siinä katkaisulaitteessa, missä ne pistää puoliksi sen puun. Siinä nyt on syitä sen takia, että minkä takia ne on niin tarkkoja tuosta pituudesta. Ja sitten se mittapyörä mittaa aamulla vähän huonommin tuon pituuden. Yleensä tulee, jos keli on mennyt pakkaselle varsinkin, niin se tekee pitemmäksi tuota puuta. Sen takia, kun tuo mittapyörä pyörii niin paljon tahmeemmin aamulla, että se jarruttaa mennessä, niin se puu, se luistaa siinä puun pinnassa sen verran kumminkin se mittaa, että sinne siihen saattaa se 2-3 senttiä tulla ylimääräistä. Ennen kuin sitä on sitten pyöritelty niin pitkään siinä niin, että se pyörii taas niin kuin normaalisti pitääkin. Ja se taas johtuu taas siitä, että koska jos esimerkiksi rasvataan mittapyörän laakereita, niin se rasva on siellä vähän tahmeita. Jos esimerkiksi liian paksulla rasvalla sen laakerin rasvaa, niin se on silloin tulee herkästi sitä niin, että se rupeaa jarruttamaan sitten kovalla pakkasella aamulla. Ja sitten tässä koneessa, tässä uudessa koneessa on nyt se ongelma, että yksinkertaisesti ne on vaan niin uudet karheet ne laakerit vielä, että ne on tahmeet pyörimään sitten ennen kuin ne niin sanotusti vetristyy tässä päivän aikana. Tämä uuden koneen
mittapyörän laakereita, niin tähänkään koneeseen, vaikka tässä on kohta 700 tuntia jo täynnä, niin en ole vielä kertaakaan rasvanut niitä, eikä niitä saakaan rasvata, siellä itse asiassa ole edes rasvanippaa. Että nyt ajetaan uutuuttaa niin pitkään, kun se on vähän sellainen tahmeen olona, ja sitten kun se rupeaa pyörimään silleen liian joutuisasti se mittapyörä, että kun esimerkiksi potkaisee pyörimään, niin se pyöriä rallattaa pitkään aikaa sinne, niin sitten pitää laittaa rasvanippa paikalleen sinne niin, että sitä pitää ruveta rasvaamaan pikkuhiljaa. Eli nyt kun tässä on mullakin näin uusi ajokki, nimeän sille mahan minkä sille ongelmalle, että oon mä niitä kuullut, että toiset pirittelee niitä. Tästä tulee muuten poras, kun otetaan tuo iso puu välistä. Niin toiset virittelee niitä laakereita silleen niin, että ne saattaa ottaa noista uudesta koneesta niin laakereitte niitä suojajuttuja irti ja sitten laittavat jotain erikoista öljyä sinne niin, mikä ei tahmi. En tiedä, onko ponssen miehet, mutta ainakin jokin Kesla-kouriin ne on keksinyt sellaisia vippasponsseja, mutta on siinä omaa hommassa sellaistakin ruveta tekemään. Että ei tuo ongelma ainakaan omasta mielestä ollut tässä koneessa niin suuri, että tarvitsisi ruveta sellaisia tekemään. No, se. Se pituudesta taas tällä kertaa. Eräs kommentoi tota asiaa, että miksei hydrauliöljyllä ole vepastoa. No nyt voin sanoa sen verran, että itse asiassa tuo moottori lämmitysnesteet, niin ne kiertää hydrauliöljysäiliön kautta. Siellä on jonkinlaiset putket tehty, millä ne lämmittää tai hydrauliöljyä kiinni. Että ei ole erillistä vepastoa sillä, mutta sillä samalla vepastolla se lämpiää vähän hydrauliöljytkin. Että ne olisi vielä kankeammat. Perkele, se lenti läpi. Ne olisi vielä kankeammat. Jos sitä ratkaisua ei olisi. Ei se tuppakin. Otetaan happiveeltä uusiksi. No ei. Jostain syöstä suostunut kuittaamaan uutta runkoa, en tiedä mikäli. No nyt. Menipä pelaamiseksi. Niin. Elikkä hydrauliöljykin lämpiää tuolla vepaastolla vähäsen. Mutta tuo hydrauliöljysäiliö, niin se on semmoisen, oliko se peräti 280 litraa. Tää hydrauliöljyä tuossa noin, niin se ei paljon kerkiä lämpiämään siinä. Niin, että se on aika pientä se öljyn lämpiäminen. Voisa sitä varmaan veritellä toisen vepaastonkin, mikä lämmittäisi pelkästään hydrauliöljyä, mutta sitten tulisi varmaan uudenlaiset ongelmat. Veikkaisin, että saattaisi olla virtaa aika vähissä akuista, jos kahta vepaastoa pyöritettäisiin. Tuo kumminkin tuo yksi vepaasto, niin se vie aika paljon jo virtaa. Vaikka tässä nyt onkin isot akut, niin kyllä se avaa viikonlopun jälkeen, niin jos on lähemmän tunnikin vepaasto päällä, niin ei tuo nyt enää minusta kovin virteesti pyöritä tätä konetta käyntiin. Niin kuin, että saattaa ruveta tulemaan sitä ongelmaa, että on akut tyhjänä sitten, kun yrität tulla konetta käynnistelemään.
Tuohon yletetään, mutta tuo toiseen koivuun ei kyllä millään konstin. Ja tuollahan mulla olikin jo yksi koivukas. Varovasti tosta, ettei ota. Joku heitti sellaisen kommentin, että miksei, että toimisiko kuuma ilman puhallin, että tuossa kouran sulattelussa, mutta ei se nyt minusta oikein ehkä välttämättä ole hyvää. Ensinnäkin se on se niin kylmät nuo rauvat, että niitä saisi lämmittää ihan hemmetin pitkään. Ja se rupeaa sitten jää sulamaan sitä irti. Ja toiseksi, jos siinä sattuu olemaan sylinteri vielä siinä vieressä, tai monestikin siellä jää seassa, niin ei varmaan sylinteritiiviste tykkää siitä lämmittämisestä, ainakaan se turpatiiviste, niin se voisi ottaa itseensä, jos ruvetaan ihan tohottamaan tuli kuumaa ilmaa siihen niin. Sen takia luulen, että se ei toimi, eikä varmaan tuo tarvissa se virtaakin tuo kuuma ilmapuhalli sitten, niin siinäkin olisi varmaan omat haasteet. Tässä jonkinlaista inventteriä sitten isompaa olla tässä koneessa kiinni, että saisi sen toimimaan. Sellaisia haasteita tulisi sen kanssa sitten. Siinä onkin haara, ei sitä enää tehdä. Tässä alkaa olla nyt taas tätä pusikkoa, missä tätä oksaa alkaa olla aika matalalla tässä kuusessa. Että alkaa tulemaan tuonne kameraa eteen tätä aika herkästi. Ja miukin silmien etää. Oho. Oh, siinä oli nuo minun tarinoinnit nyt tällä kertaa noista kommenteista. Vähän oli haastavaa taas miettiä noihin noita ratkaisuja tässä samalla kun tekee puita, mutta jollain tapalla selvisin taas tästä. Tuo kuusi. Ja se tuo kamera pyörii tuolla risujen seassa nyt, että ei oikein hyvä paikka tässä kuvata. Pahoittelen tästä, mutta en maha minkä tälle. Tietysti olisi voinut varmaan laittaa kameran vaikka koppiin sisälle, mutta toisaalta siinäkin on oma haaste, koska vaan ne tuossa lasiessa kumminkin nuo risuut. Isko sitä nyt tälle, puolet saa risua tähän ajouralle. Tänään olisi ehkä illasta vielä semmonen, pitäisi tienlaajasta poistaa puita vähän tuossa noin. No ei niitä montaa ole, mutta en tiedä. Jos nyt satun kerkeämään, että pitäisikö kuvata siitäkin sitten. Ei se lähtenyt vielä tässä. Ei tullut siitä mitään. Pakkohan se oli tuosta kuitukasapäältä nostaa pois. Niin, siitä tuli ja otetaan vielä tuosta tälle puolelle. Tässä menee joku vanha ajoura nähtävästi. Yritetään nyt mennä tätä pitkin.
Ja laitakin sen varmaan sen aamupätkän nyt sitten tähän tämän videon loppuun niin sanotusti. Luulen tällä kertaa silleen. Tuolla näkyy jo, mistä minä aamulla tulin läpi. Jaa, se kähän siellä. Siellä oli kaksi haara. Jos tuolta metästä päin, kun tekee näitä puita, niin se on kyllä aina vaarana, että ei näe noita haaroja. Sitten tai mutkia voi monesti katketa niin. Tässä on ihan sama homma. Tehdäänpäs siitä vielä kuitu. Toinen on varmaan vielä just 7 senttiä, mutta toinen saattoi olla jo vähän altakin. Menee kyllä nää urat taas vähän liian lähekkäin, kun menee tätä vanhaa uraa pitkin, mutta en mä nyt pitkis tähän viereen tehdä uutta. Ei maha minkä. Tuolta puolta otetaan puuta pois, että mahutaan menemään. No, nyt siellä 3 metristä tarjoaa. Melkein teen kolohun tuohon puuhun. Sen takia, kun se rupes peruuttamaan ihan omia aikoja taas tuon koora. Vähän raivaussaha töitä ja vaan taitaa mennä tää koivukin raivaushommina minusta näyttää, ettei tiedä tulla tästä käteen. Ei. Laami. Voi voi, siitä otetaan nyt kylmästi eestä vaan puuta, että mahutaan menemään. Tää on ilmiselvästi tehty jollain maataloustraktorilla todennäköisesti, kun on näin hirveä kapea tää ura. Tuo joutaa ihan kokoonsa puolesta ja sitten tuo tulla eessä otetaan kanssa silleen niin, että uraa levelee. Koivu joutaa tästä kuusen vierestä pois kyllä. Okei, se toinen näyttäisi olevan vielä haarapuukki, niin joutaa sekin pois. Tästä tulisi vielä yksi, kun saadaan haarahemmettiä tältä välistä. Siitähän se nyt pitää tulla, kun kestää vaan kasassa. Pitää vähän katella, mitä täältä poistetaan. Tää oli se, minkä otetaan tästä uran levittämissyyn takia. Noin, ja sitten napataan tältä oikealta vielä yksi. Tuo. Siitä saadaan ihan mukavasti koura kiinni ja varmaan se on yritettävä vetää sitä tänne näin nyt, että saadaan jotenkin järkevästi tehdä se. Nyt mennään vähän eteenpäin ja katellaan. Siitä tulee taas ihan paras jälki, kun otetaan tuo iso tuosta välistä. Nämä pienet tässä ympärillä oikein hyviä puita näyttäisi olevan. Niin olikin täällä yksi tukki vielä, niin tehdään samaa kasaa. Siitä tulee yksi pitkä tukki. Joutaa nuo kummatkin ja nyt alkaa näyttää siltä, että alkaa menemään
yhdellä medolla tää loppu tästä näin. Tehdään tää ura loppuun, niin menee. Tää Savotta on semmonen kiilamainen tonne eteenpäin. Niin ei tarvi enää tonne vasemmalle uraa tehdä uutta. Siitä seuraava. Ja kun mulla olisi ollut joku juttu, mikä minun piti kertoa tänään videolla, mutta en muistanut kirjoittaa sitä ylös mihinkään, niin en muista sitä nyt. No, ehkä se tulee mieleen sitten seuraavalla kerralla tai sitten joskus. Siinä on vähän ahtaammakunen paikka, mutta ei paha. Sen verran pien pakkanen, että nyt ei passaisi hirveesti hipaasta edes tuohon puuhun, kun alkaa kuori irtoamaan. Että yritettävä olla kolohimatta niitä. Otetaan koivu pois, niin jää hyvät kuuset kasvamaan tuohon noin. On vähän ahtaammakuinen paikka tehdä tuohon väliin, niin otetaan vähän tänne taaksepäin. Vieläkö tästä ottaisi tänne yhden kuusen pois? Jaha, tässä on semmonen tilanne, että tää on tää kaikista isoin puu, niin tää on oikein semmonen monihaarainen, niin minä otan tän nyt tästä pois. Mennäsin ensin ottaa tuosta välistä yhden kuusen tuosta oikealta puolta, mutta sitten huomasin, että tämähän on ihan paska tää. Enääks tää olla nyt niin sanotusti. No, miksei se ottanut terillä kiinni siitä. Onko tää niin tiukassa kiinni? Ei, kyllä se nyt lähti sieltä. Tuo saakeli kahisee tuossa etuikkunaa vasten, niin pyyhkästähän se hemmettiin siitä. Nyt tuossa saatava tää toinen haara vielä tuosta kiinni. Vielä kaksi, ei tukko yksi. Ei muuta kuin eteenpäin. Tuosta otetaan tuo kuusi, niin saadaan ajoura levitettyä. Siitä sitten seuraavata. Ei näyttänyt olevan lahoa sekkään. Otetaan vähän tältä puskasta pois, että nähdään mitä tästä poistellaan. Otetaan tuo ja on se tuo vasemmanpuoleinen vielä. Se näyttäisi latvaltaan vähän semmoselta. Tämän tarkoitin tuosta noin. Joutuu vähän koukkaamaan tuolta noin, kun on sen verran pitkä väli tuonne seuraavalle uralle kummiskin, että katsotaan miten käy. On tuolla yppu, on tuolla melkein 15 metrin päässä. Se on vaan just sen näköinen, että tuleeko siitä edes mitään. Se meni tuon näköisen näin nyt sitten tuon. Saa olla siellä.
Niin, tuli ihan sopiva rako, mistä päästään koukkaamaan. Kääntys vaan kone, kääntyykö tää tosta? Kyllä se kääntyy, onneksi on vähän lunta tuossa juuren niskalla. Niin nyt on pakko tehdä tältä metästä päin, kun ei viiti koko ajan peruuttaa niin pitkää matkaa tuonne takaisin päin. Niin tehtävä kaikki kerralla tästä, kun saatiin koneet tänne väliin. Oi, joku joutaa tuonne väliin. Nyt ei tullut kakko yksi. Nyt me yritettäis tuon ottaa tuon, mitä minä katsoin äsken, että tuolla 15 metrin päässä. Tuolle taitaa olla just niitä puita, mitä aamulla ei tahtonut nähdä. Ottaa tuolta noin. Niitä tuli kyllä alamitta, mutta näin suuren vaivan näin sitä hakiessa, niin saa olla nyt tuolla kuitukasassa. Tien siitä jonkinlaista litrat tähän motolle talteen. Tääkin joutaa vielä. Sen verran isoja nää puut tässä näin. Tää sattuikin nyt oikein sopivasti, kun tulee se aamunpätkä, niin tulee nyt sitten tähän loppuun. Niin se on nyt tossa melko näillä kohdilla, tai tuolla kourasuunnassa jossain, niin niillä kohdilla minä taisin sitä hakata justiin. Tähän oli juokseva puu. Mites tuo? Tuleeko siitä kuitu vielä? Sielläkin on vielä noita koivuja otettava ainakin yksi. Siitäkin tulee alamittaro. Enpä tee tällä kertaa. Tuo saadaan tuosta noin otettua. Ottakoon mutkaa vähän. No ei vitsi kestänyt ehjänä, vaikka miten yritin parokasti mennä läpi sitä. Sellais uusi paksuutta taisi vielä olla, jos se kestää vaan ehjänä. No saatiin sitä yksi tehty. Voidaan tehdä tuohon samaa kasaa vielä. Ja tuolta napataan. Ja kun se jätetäänkin tuo koivu, sillehän on hyvä tila kasvaa siellä niin. Siitä ei olisi kyllä kuituvaa tullutta tuosta. Tästä saatais hyvin uralle risuun. Päästäs tästä silleen vielä takaisinkin, ettei kolohita mitään. Sen verran on tuo takapää nähtävästi kääntynyt pois tästä samalta uralta, että pitää vähän seurata sitä nyt. Nyt se menee puuta päin. Jos minä tuosta yritän tää vähän veksata enemmän. Niin. Tahtoo olla, että tää moto ei aina tuu ihan samaa jälkeen pitkin takaisin, kun koukkaa tolleen noin, että vaikka tää aika hyvä kone onkin menemään silleen, että muistan kun piiverillä hakkasin joskus, niin se oli kyllä semmonen kampura, kun sen ajoi tuolleen uralta pois, niin sehän ei mennyt tulla ees sitten pois millään sieltä, kun se kampes vaan tuonne keulaa puita päin. Jep, minä pistän nyt tulemaan sen aamupätkä tähän perään nyt, jos sitä kiinnostaa vielä. Tässä on nyt tällaista oikein ekstra hankalaa harventamista aamuhämärässä. Tällaiset kohteet on melkoisen hankalia tehdä
tehdä se pimeän aikaa, mutta... Oksia kasvaa suurin piirtein juurista lähtien, niin... Ei ole niinku todellakaan mitään herkkua. Vaikka tuo lumi onkin nyt kuonut tuolta puista pois, mutta kyllä tää on hankalaa vieläkin. Näkyyköhän tuolta kamerasta mitään, kun oksat on edessä. No kyllä sieltä varmaan välillä. Välillä näkyy jotain, että tuossa nyt seuraava ura jo sitten vähän parempi. Tehdäänkö tää nyt tänne taakse? Tehdään tänne taakse. En rupea kääntämään. Ajattelin kuvata tästä nyt kummiskin, kun ei näitä nyt kovin usein oo tällaisiäkään. Kunnon tykky lumi vielä tähän. Näihin puihin, niin ai että kun on aamu aika sellaista, että ei kyllä saa mitään aikaa. Onpa siinäkin mutkainen tuo isompi puu, pitäisköhän se ihan kylmästi ottaa pois sekin. Tuommoinen yksi iso puukin jäänyt, mutta ei siinä kyllä kasva pieniä niin paljon ympärillä, että viitti suota ottamaan sitä pois. Otetaan sitä tästä välistä pois. Siellä on tuommoinen iso kivikikko. Näyttäisi olevan mukkani niin siitä poikki, tukki. Sitten siitä ei taida tullakaan ennen. Hankalaa on tukkia apteerata tällaisessa metsässä, kun et näe sitä oikein niin kuin valmiina, kun tuonne sivulle sen suikkaa. Välistä kuopuu. Tämä tulee just vielä tänne. Noin. Sitten ei taas näe yhtään mitään, mitä tuossa takana. Siinä on ainakin tää puu on melkein kaksi kertaa lyhyempi kuin tuo sen vieressä oleva, niin minä otan tämän pois. Vaikka muuten se olisi paikallisesti ollut ihan hyvä jättää. No, siihen jäi ihan huippulaatuneet puut tuossa vasemmalla puolella oleva. Nytten sitten. Tää pikkasen selkeytyi jo. Vaikka se on ollut se pahin kohta tossa, minkä minä, missä minä just laitoin tuon kameran päälle. Niin ei siinä ole kyllä pituus tässäkään, kun jää noita oksia. On aika lähellä. Mutta minä olen sen verran tarkka, että minä otan nuo kuijutkin yleensä. Yritän tehdä oikein mittasiksi. Tuohon rykästää kiveen päälle tuolu tulee. Tuo välipuu otetaan.
Tuo iso varmaan ja tehtävä kummiskin tuo. Tää oli kaksi arvoa. Siitäkin meni nähtävästi pituus se kaasu, vaikka... Niin. Haarat irti. Taitaa tulla tosta toista haarastakin vielä. Kuitu tulihan siitä. Sitten ihmetellään taas mitä otetaan, ainakin tuo. Tuolta kanssa ja se onkin laho. Tässä tuon. Tääkin joutaa, siinä on tuo iso takana. Eteenpäin. Tarviiko tästä ottaa jotain? Onko täällä joku sellainen puu? Ei tässä ole. Siitä otetaan välistä tää puu. Tässä menee joku tällainen vanha ajouraakin. Olisi pitänyt vähän aikaisemmin laittaa tää kamera nauhoittamaan, kun tota pahinta pusikkoa kerkesi jo tunni tuossa tehdä aamulla ja ajattelin, että tää jatkuu tällaisena pitempäänkin, mutta kyllä tää nyt tästä selveni nähtävästi jo. Tässähän on nyt jo ihan hyvää tehdä. Kaksi taitaa tulla tästä. Tuosta voisi tehdä taas hakerankoa. Siitä tuli kaksi ja tuolta otetaan nuo. Tää oikee puoli periaatteessa on leimikko enää, mutta mä oon tässä vähän harvennellut sitäkin puolta samaa maanomistajan maata onne. Ei oo niin haittaa. Samalla kun harventaa, niin tulee tilaa näille tehtäville puille tässä näin. Muutenkin sitten kun joskus tulee sitten tää oikee puoli ensi harvennuksen ajaa kohta tähän näin, niin jos sitä rupee niinku joku tekemään, onko se sitten minä tai kuka hyvänsä, niin jos tuohon jättää sellaisen harventamattoman kaistalle ja tähän näin, niin siinä käy helposti silleen niin, että
se alkaa tekemään se joku muu tai minä sitä, niin ei välttämättä älyä, että se pitäisi vielä harventaa tältä uralta tää puoli, vaan se alkaa tekemään uutta uraa tuohon harvennuksen laitaa, ja sitten se tulee liian lähelle tätä uraa luonnollisesti, kun se ei yletä välttämättä sitä, tai ei siis yletäkään tekemään 20 metrin uraa väliä siihen, tai sitten sen pitäisi tajuta ajaa tää uraa uudestaan ja harventamaan pelkästään tuon lajan, mutta nyt kun mietän harvennan jo tällä kertaa tästä samalla tein, niin siitä tulee hyvää. Olipas vähän hankalasti taas selitetty yksinkertainen asia, mutta toivottavasti ymmärsitte. Sen verran meinaa olla tässä pientä sivukaltevuutta nähtävästi. Meinaa kammeta tähän vasemmalle puikuppeeseen, niin joku äskenkin ottaa sen takia ihan pakkia, että sain vähän kauemman. On tässäkin vielä tätä oksaa kyllä niin paljon, että ei taho mitään nähdä kyllä. Tää nyt vielä ihan loppunutkaan sitten. Tässä ei taida tulla kuin kuitua, kun siinä on mutkakin. Täällä on poika-oksa. Kierrotaanhan poika-oksa pois ja sitten siitä olisi tehtävä selluko. On noin iso tuo poika-oksa ja tuosta voitais ottaa tuo kuusi välistä. Nyt tällä kertaa sieltä otetaan tuo. Sekin otettiin vielä sieltä. Siitä tuli kaksi kuitua. No niin, nyt pitäisi nähdä ottaa jotain tältä vielä. Mistä välistä ne tästä nähdään sen verran, että kuinka poistetaan tuo. Voitte vaan kuvitella, miten hyvin minä tuonne lappustoon näen, että uranlaita puista näin jotain tälleen pimeällä, mutta tuossa 5 metrin päähän en enää näe yhtään mitään, kun oksa toi edessä. Että minkä näköisiä latvoja siellä on. Muuta kuin vahingossa jostain välistä saatan jotain erottaa. Tuostakin otetaan yksi puu välistä pois ihan kylmästä, että ruvetaan näkemään mitä täällä on. Tähän pituus taas uudestaan huoksia on yveltä asti. Voidaan ottaa jo samasta lennosta tuolta. Saadaan tähän samaa kasaan, onko se laho? Siinä vähän laho. Vieläkin on vähän tuollaista vaaleita lahoa, mutta enää ei ole. Otetaan vielä tuosta noin ja olisiko tää kohta nyt sitten harvennettu. Sekin oli kaksi haaraa. En kyllä nähnyt yhtä, että se on haara puutosta oksien läpi. No niin, tästä ei. Vai tulisiko tästäkin vielä? No voi sitä vaikka tulla, on se niin juoksevan näköinen. No, ainakin te. Joo, tää sai olla nyt tämä video tässä.